Tervetuloa Metsäsaaren tilalle. Tämä idyllinen hevostila omistaa 16 hevosta, joten tekemistä riittää ja kädet ovat yleensä täynnä hevosten lannan kanssa. Tässähän me näemmekin juuri tilan isännän työntämässä kottikärryllisen tuoretta hevosenlantaa kohti tilan lantalaa. Valitettavasti tilan hevosmäärä on kasvanut jo niin paljon, että lantalan kapasiteetti on täysin käytetty. Ei mahdu, ei. Tämä ei ole hevostallin ainoa ongelma. Lämmintä vettä kuluu nyt pois paljon enemmän, eikä se tahdo riittää. Lisäksi varustehuoneessa on aina kylmä. On aika siirtyä tehokkaampaan lannan hyötykäyttöön. Kompostoinnin kautta saamme siis lannasta arvokasta lannoitetta. Aineksen lahotessa siitä syntyy muun muassa hiilidioksidia, vettä, humusta sekä lämpöä. Rumpukompostointi on Suomessa käytössä ja usealla tallilla. Tämän menetelmän etuina ovat muun muassa lannan käsittelyn helpottuminen, nopeampi kompostoituminen ilmastuksen ja lämpövaikutuksen avulla sekä pienempi tilantarve lantalan verrattuna. Kompostorin lämpötilaa ja kosteutta voidaan säädellä rummun pyörimisnopeutta säätämällä. Eiköhän siis tartuta toimeen ja laiteta Metsäsaaren tilan asiat kerralla kuntoon ja asenneta tilalle rumpukompostori. Kun tilalla otetaan käyttöön rumpukompostori, lakisääteistä lantalaa ei enää tarvita. Rumpukompostori voidaan sijoittaa vanhan lantalan tiloihin. Lanta prosessoituu rumpukompostorin läpi, jonka jälkeen se jälki kompostoidaan. Patteroinnissa kasataan kompostoitu lanta pellon reunalle. Jälkikompostoinnin jälkeen lanta on muuttunut maanparannusaineeksi. Rumpukompostori voidaan varustaa lämmön talteenottojärjestelmällä, jolloin prosessissa vapautuva poistolämpö hyödynnetään lämpöpumpun avulla. Kompostin lämpötila voi olla jopa 60-70 astetta. Lämpöenergia on mahdollista ottaa talteen ja käyttää hevostallin tarpeisiin, kuten käyttöveden ja tallin tilojen pienimuotoiseen lämmitykseen. Metsäsaarten tilalla tämä tarkoittaa mukavan lämmintä varustehuonetta.